Onko mukavat oltavat kilpahtanut kaksikkoni? Ojan viittain kilppamuoto, viitta kilppageneraattori. Kun vedän tästä vivusta, se käynnistää kilppageneraattorin ja rampauttaa turkkinen niin pörröisiksi, että olette täysin liikuntakyvyttömiä. Onko viimeisiä aneluita? Mitä jos tekisimme jutut tupusuillamme? Sopii minulle, tassu baby. Tässä sinä olet kyllä selviä, viittaitari. Punariepu, meillä oli isojen pupujen juttu meneillään. No anteeksi. Pidetäänpä, että aikamme alkaa loppua. Ehkä tapaamme siellä toisella pumpuisella puolella, musta tassu. Ja nyt, jos sallitte, minulla on kaupunki hallittavana.